Uusi vuosi on alkanut. Mieleen nousee tällaisessa hetkessä aina kysymys, mitähän tulevaisuus tuo mukanaan. Olisi helpottava tietää, mitä tulevat viikot ja tulevat kuukaudet tuovat eteemme. Vai olisiko se sittenkään niin helpottavaa? Yksi elämän kiehtovimpia piirteitä on siinä, että me emme voi tietää tulevaa. On tyydyttävä epävarmuuteen ja yllätyksellisyyteen. Juonipaljastuksia tulevasta ei tarjota, vaan jokaisessa hetkessä on mukana ainutlaatuisuutta ja ennen kokematonta. Me emme kuitenkaan ole tuuliajolla, vaikka emme tulevasta mitään tiedäkään. Emme ole sokean sattuman heiteltävinä. Olemme hyvän Jumalan huomion kohteina. Sitä tavataan sanoa johdatukseksi. Se tarkoittaa sitä, että Jumala oli mukanamme eilen, hän on meidän kanssamme tänään ja hän odottaa meitä jo huomisessa. Mitä alkanut vuosi tuokin tullessaan, voimme luottaa lupaukseen, hän on kanssamme. Jumala itse sanoo tällä tavalla profeetta Jeremian kirjassa: minulla on omat suunnitelmani teitä varten. Minun ajatukseni ovat rauhan, eivät tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Oikein hyvää alkanutta uutta vuotta ja Jumalan siunausta jokaiseen päivääsi. Rukoilemme. Pyhä kaikkivaltias Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitos, että tähän päivään asti olet meitä johdattanut. Johdata myös tulevaan. Hoida meitä ja anna meidän kokea hyvyytesi ja rakkautesi jokaisena tulevana päivänä. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleen.